Joo, tässä meillä olisi puut, mitkä mä otan, ja tässä näkyy olevan yksi kollegakin Vähän peruutan tuonne ja otan tuolta tuon kuorman. Joo. Näpä käy jututtaa. Oro! Joo, tänne pitäisi peruuttaa ja eihän tämä mikään nuppipaikka ainakaan vielä oo. Pitäisikö tänne ajaa keula eilen? No on tämä kyllä melko notkos. Melko notkanteesaan tämä on. Joo, jos tänne peruuttais ja sitten ottais tosta... Joo, kyllä me tästä saadaan jos peruuttais sillä, että... Mitähän tuo olisi, jos keulaeläin astuu? Nousisikohan se ikinä tuolta? Joo. No. Kokeillaan. On toi kyllä vähän haastavaa, se niin paljon laskee tuon, että on ihan nuppijuontopaikka varmaan tämä. Kello alkaa olla 20:01 ja... Jaa. Mä en kyllä näe mitään myyrikäärmeen. Tulee kurkku. Onpa tämmönen juttu. Juttu. Mutta tällä kelillä kyllä. Tällä kelillä vähän huono. Mulla on kyllä pitkä tuo nosturi, että jos me jotakin saadaan tuolta perältä ongettua, niin se kyllä jeleppaisi meitä paljon. Otetaan varalta puhelin. Liukastuttaa ja lyödään päätä johonkin. No nuo kyllä saan tuosta ja nuokittajia saa tuosta. No niin, lähdetäänpä lastaan. Pannaan vielä sen verran, että mitä ihmettä. Eihän se kyllä, jos ei se lähde tyhjennäkään, niin ei tämä kyllä puita tarvitse enää.
peruutetaan pari metriä, niin kyllä se tuosta. Tehdään tämmönen diili. Meillä on ne paripyörän ketjuun. Tää meillä on useampi metri. Tuollahan on kyllä hiekkaa siis. Tuosta me saadaan kyllä noita. Joo. Otetaan nuo, mutta me ei oteta noita, nuo pannaan kärryyn sitten. Me pannaan nuppi ja syy on se, että mun villiveikkaus on, että nämä männyt pitäisi painaa ehkä enemmän kuin no en tiedä. Ei, kyllä me nuo kuuset pannaan veturiin. Pitäis laittaa veturiin noin. Tai kuuset pitäis ensisijaisesti ottaa sitten näillä männyillä täyttää. Niin. Minäpä jatkan lämimistä. Joo, vähän tämmönen ihmeellisempi lastaus tämäkö Mutta se näyttäisi, että me otetaan 2 nippua tästä ja ajetaan sitten vähän eteenpäin ja ronkitaan tuota. No, tuo kärry etunippu jotenkin sillä en tiedä. En tiedä miten tekisi, ihan tuonne muljasti yksi. Tämmöisessä aina jos on mahdollista, niin
mahdollisimman painavaa veturiin, että pääsee tästä pois. Joo, nyt meillä pitäisi tuosta ottaa tuohon kärryttimeen noita. Oho. Siinä on reijakkoja. Just kohin. Niin, tuosta meillä pitäisi ottaa ja... Meillä mitään tuosta noin. Tässä on joku eikö linko se on lingonnut? Kun mä että mitään rappaa tuossa on tuossa pinon päällä. Se häätyy olla linko lingonnut. Eikä tuo oikein muutakaan voi olla. Mä laittoin sen takia tohon kuskin puolelle sen kettingin, kun se on niin liukasta, ja sitten toinen, niin vänkärin puolella oli sitä mujua näköisellä, niin se kysyy niin lujaa noilta periltä, että jos toinen puoli on vaan pitävällä, niin otetaan tuolta mahdollisimman kaukaa noita puita, niin saatais sitten tuo... Käytä vaikka nykäisee eteenpäin ja ottaa täys pokaa tosta. Nuppi ei kyllä kovin kaksista painoa saanut ja... Ois näistä hampuista saanut veturiin ehkä vähän enemmän, mutta ne nyt on tuolla nupi sanoo kuuset ja täältä on kuitenkin niin pitkä ajomatka, että 100-150 kilsaa äkkiä, voi olla enemmänkin, en tiedä edes paljonko. Niin, tässä melkein saadaan vähän painoakin. Mutta kyllä näistä niinkö lakikuorma lähtee, että ei täältä niinkö... Terveisillä ei tarvi ajella.
Tästä laitetaan vielä ja sitten nykästään minun mielestä eteenpäin. No, tämä on semmonen homma, että tää on ihan hölmö kokeilla. Jos tämä ei onnistu nyt mulla, niin että mä joudunkin juontaa ja tekemään kaikkia, niin tuossa on niin hyvä juontopysäkki tuossa vieressä, että kymmenen metrin päässä olisi tuo juontopysäkki tuossa, niin me otetaan vaikka kuinka paljon eteenpäin. Tai ainakin yritetään. Kokeillaan miten käy. Monta metriä kestäisi mennä eteenpäin. Tuosta. Tehdään vielä tämmönen juttu. Kääntää vähän takana päin, niin saadaan tuo kettinkin tuohon vetosten alla. Pyssyyköhän se siinä? Ei välttämättä edes pyssy.
katsotaanpa vähän, että miltä tämä juttu näyttää. Tuossa on kyllä niin paljon nuhujaketta, että kyllä se tuosta pitäisi nousta. Ei se voi paljon piähtää. Saikataan sitten, jos tarvii. Laitaanpa jatkaa läpi. Tästä otetaan täyteen tämä. Ja meillä oli niinkö ohoje oli, että nuo kuuset pitää saada tuolta ensin ja sitten näillä männyillä täyttää. Ja nyt on ainakin kuuset kyytissä ja näyttäisi, että tämä saadaan tästä, kun mä pääsen vielä kohtuudella pois. Juuri näistä se 50 saadaan, eli se on noin 76, 75, mikähän me saadaan. Karkeasti arvioisin, että semmonen paino näistä lähtee. Tuonne on jäämässä tuommoinen. Tuolla ei vissiin pohjapuuta ollut. Ei siellä ollut. Tuossa on yksi puu tuommoinen. Tuota en laita kyytiin, mutta voin laittaa tänne sen. Niin jää niin sanotusti pino siistiin kuntoon. Katsotaan onnistuuko. Miten meillä käypi tässä hommassa? Arkahan se on, joka ei laita kettinkiä kiinni tässä vaiheessa. Sorkiako ei istu tuossa penkillä, niin laittaa niinkö mussuttaa tuo. Se ei toimi tuo kuorma, jos ei istu penkillä kunnolla.
Noita puita mä en oikein vielä kääntäisikö. Ne on tuolla alla, niin tuo vaan vyöryä tuosta, niin omasta mielestä tuo meni siltä osin nappiin. Ja pitäisi olla aika lailla 50 700. Mä lastasin vahingossa vähän yli, sitten vähentelin tosta pikkusen. Kyllä me tästä lähdetään, kun tämä on kuorma kiinni ja turvavyö kiinni ja lähdetään. No ettekö mennä pysähdä? Houska. On se aika paljon alempana tämä kärrytin täällä. Jos ei se lähde, niin mä levitän siihen niin paljon kettiä. Mä vaan vaikka kettingit siinä. Kyllä se on lähettää. Yksi juttu, mikä meillä pitää vielä tehdä. Noin. Mä nostan tämän rippeliä käytän ylhäälle, niin mä saan suoraan tuon ketaarin tuohon alle. Elikkä tämmönen. Sittenkään me lähdetään siitä liikenteen. Siellä on kettikin alla. Mikä tuo? No niin. Otetaan ensin. Pannaan manuaalille tuo. Rippeli annetaan olla ylhäällä. Pannaan teli nousee. Pannaan C päälle. Manuaali. Sitten me lähdetään tästä. Tästä me lähdetään tuonne Kemiin suuntaan. Mä lähden tuon kettingin vielä tuolta.
voi sanoa, että onnistui taas tosi hyvin, että mulla oli ennakkotieto, että nuppipaikka, se ei videolla näy, mutta se laskee tuolla metri alempana mitä tässä, että se on tosi alhaalla tuo paikka niinkö. Ja sittenkö, sittenkö ihan nollista joutuu lähteä, niin se on aina huono juttu se. Mutta siihen nähdään, että jos olisi juontanut, niin minun mielestä voitettiin ajallisesti ihan sikana. Vaikka ei tämä mitkään kilpailu oo, mutta ei kiinnosta nyt, mä haluan pois täältä metästä. Lähdetään ajelemaan. Melko hieromista. Päästiin vähän pois. No niin. Tosiaan kävin siellä Pellossa mutkan ja otin sieltä tämän kuorman kemminkin ja mulla on jonkun matkaa vielä Tornioon ja tästä mä ajelin tuohon Vibrelle ja puraa siihen ja varmaan jossakin käy laittaa bensaa, dieseliä vielä, kun aamulla meni niin vihkoon, kun mä kävin aamulla, joutuin käydä tankkaa ekana kun mä aloitin työt, niin kävin tuossa Kemissä tankkaa, ensin panin dieselit ja sitten ajattelin, että laitan AD Bluta, niin ei saanut AD Bluta kummaltakaan puolelta, eli varmaan oli loppunut tai jotakin. Ei ne kyllä jäässä ollut ne mittarit, se oli nollasa keli, niin tuskin kovin jäässä ainakaan oli ne AD Blukaan. Ja no sitten lähi sillä vajaavalla AD Blue tankilla, niin mä kävin nyt tankkaa AD Bluta tuolla Pellossa. Sitten siinä oli niin hankalasti se mittari, että siihen ei oikein päässyt enää takaisin tankkaa sitä dieseliä. Mä en vieläkään, mä olisin käynyt tuossa Aavasaksella tankkaan dieseliä, mutta enpä käynytkään. Siinä oli sitten, meni ohi siitä tankkiasemasta, niin nyt mä joudun käymään jossakin laittaa varmaan, mulla on 95% AD Bluta ja dieseliä on 47%, niin mä käyn tuon dieseliä jossakin laittaa, mutta mä en vielä tiedä missä mä käyn, että käynkö mä kuorma päällä mennessä vai vaikka tyhjänä sitten Kemissä vai miten mä teen. Mä en tiedä missä vaihdetaan tuuria ja semmoista. Mut joo. Mennäänpä näin. Minäpä jatkan tuonne tehasta kohti, niin se oli varmaan tässä tämän kertana.